heidän kotimaansa. Saa taputtaa, saa löytätä, moikata jälleen. Mutta jos se eksyy, niin älkää huudeltua rataa tai sitten teidän pitää taikitella, jos apuolinen. Tuomareilla tuota antaa sitten lähtömerkin. Kiitoksia Jani Kuusela ja Alatko. Se on ihan viimeinen tehtävä aina toi katapultti, trebuchet. Ja jos lähdette mukaan kannustamaan, niin siinä voi vähän jo alusta asti olla taputtamaan mukana. Eli sitten kun siihen lyö juuri oikealla tavalla, niin sieltä se katapultti lennättää sellaisen varren päässä ja narun päässä olevan. No, se on nyt tämmöinen pussi, mutta katapultillahan oli aikanaan tehtävänä myöskin heitellä sinne aidan taakse, linnan aidan taakse esimerkiksi jotakin hyvin epämukavaa, että se hyökkäyksen kohde sieltä pakenisi sieltä paikasta, mitä heili. Ja mikä se on niin tällainen? Siinä saattaa olla jopa tulisia ammuksia. Me odotellaan Janin ja Alekan pisteitä. Eli meillä on täällä tuomareita. Aika monta, niin kuin näette. Päätuomarin luona on heitä monta ja tarkat silmät katsoo, että kuinka nämä kaikki asiat, mistä se puhuttiin tässä aiemmin. Maaliin osuminen ja sen sotavälineen käyttö ja hevosen ratsastus menee ja sitten ne lyö päät yhteen tuolla ja kertoo, että laske yhteen, että minkä verran tämä kilpailija sai pisteitä. Ilka, alkaa. Teiltä puuttuu yksi. Ja paikallehan me saatiin jo seuraava kilpailija Klaes Odelberg Ruotsista. Ja odotellaan Hedvig, joka on yhtä lailla kriisiläistammu, kuten tää Alekan. Ja nyt meillä on Jani ja Alekan pisteet. Okei, 48,75 Janille ja Alekalle. 48,85 points. Only that you know, Klaas. Välkommen.
mycket. Lars Odenberg och Edvin. Voitte vaan kuvitella, kuinka helppoa onkaan ottaa renkaita ja osua komeneen ja kaiken maailman maalainen näin korkeasta hevosen liikkeestä. Se on usein tämän riisiläisrotusen hevosen ominaisuuksia, että sitä on ylös-alas liike aika voimakas. Jos olette kiinnostunut hevosroduista, niin kaikkea tällaisia asioita voi siellä vain seurailla. Me koitetaan aina tässä kertoa sitten, että milloin minkäkinlainen pari on täällä, sekä ihmisen että hevosen alkuperä kotimaa. Kotimaasta puheen ollen saadaan taas suomalainen ratsastaja kentälle. Laasin pisteitä odotellesta Tuuli Salmi ja hevosensa Pöyrin tyttö, joka on Suomen hevonen, meidän oma kansallisrotu. Okei, Laasin pisteet on jo täyttämässä. 76,75, Lars Odenberg 76,75 points. Ja kenttäporukka täällä laittaa kuntoon kenttää. Se on kaikki ratsastusseuraamat talkoolaisia täällä. Ja tuomari katominen täältä luvan tunnille lähtee. Kiitoksia meidän suomalainen tyttöpari, eli Tamman Pöyrin tyttö ja Tuuli Salmi. Ja tosiaan tämä hevonen edustaa Suomen hevosrotua, joka on sellainen kansallisrotu. Värinä tämä musta ei ole sellainen kauhean tyypillinen, eli vähän harvinaisempi väri, komea. Meillä on tämmönen 3 mustan hevosen sarja tässä tarjolla. Oho, no nyt oltiin nopeita. Sähkömäköinen toimii. Tuuli Salmi ja Pöyrin tyttö 46 pistettä. 46 points. Ja mulla on saatu jo seuraava kilpailija
kentälle Christian Ross Puolasta. Ja hänellä on siellä hevonen nimeltään Oliver, joka on rotua Henki. Suomalainen Antti. Ja nyt on ehkä eniten lännen ratsastuksessa käytetty rotunutta soveltuvan paikkojen kattokaa olla. Tosi iso hevonen. Mikä tähän? Nyt minä se ottaa semmoinen turva. Niinkö se oli? Asui. Hyvä. Hyvä herra. Nyt on hevonen tullut. Thank you, everyone! Ja Christian tosiaan tulee Puolasta ja on toista kertaa täällä Suomessa kilpailemassa. Hän on ollut viimeksi vuonna 2018, kun meillä oli täällä EM-kilpailu. No kyllä näen. Jos sähköjä pikkuinen tai jotain, mä voisin kertoa. Joo, ja Kristian on huomattavasti kokenut tässä lajissa. Te voitte myös sen lisäksi, että katsotte eri rotuisia hevosia ja eri maasta tulevia ihmisiä, niin vähän vertailla sitä ratsastustapaa. Se on eri maalaisilla kuitenkin erilainen, niin kiinnittäkää sitten ihan pikkuisen huomioon siihen, puolestaan kun se saadaan, niin kyllä. Okay, 94.50 points! Ja kiittää sitä tästä, niin kunnon hevosmiehen kuuluukin, että minähän vain istun siellä päällä ja hevonen tekee työn. Sitten tänne on saatu kuulkaas viime vuoden Turun linnan turnamaisterin voittaja Ecuador de Vaguaro! Hän tulee Portugalista, hevonen tulee Suomesta, mutta on portugalilainen rotu Lusitano nimeltään Brasil. Ja tämä pari on tosiaankin voittanut viime vuoden kisat ja täällä nyt herrassa pitää lujasti kiinni tästä paikasta, joten toivotetaan heille onnea ja Ecuador rakastaa tulla Suomeen. Joku, oliko se joku Oxfordin opiskelija, oli kaivannut yliopisto vanhoja kantoja. Se oli semmoisia, että tehtiin meneellä tai katsotaan kuukauden kanssa. Ja se on saisa kanssa. Ja tehtiin, niin se tarvittiin tynkelistä paljon tutkimusta kanssa. Kun hän tuli ulostein, niin hän oli 100. Minkä takia? Hän tuli kantakouluun ja ei ole
Autistit mennään sääntöön. Tippu toinen kaivaa. Thank you, Edvardan Brasil. Kyllä se Lusitaanolla ja portugalaismiehellä löytyy myös tätä ylös alas liikettä aika paljon, joten sehän aina vaikeuttaa tehtävää, kun se ei ole ihan niin tasaisesti menevää. Edvard on täysin alansa ammattilainen, koska hänellä on tällainen esiintyvä ryhmä siellä omassa kotimaassaan Portugalissa. Nyt hän pikkusen lähti sinne stuntmiehen itselleen ja lensi tänne Suomeen teidän iloksenne. Kuunnellaan paljonko he sai pisteitä. Okei, 103.30. Congratulations! Eli 103.50 on Edvardilla Brasilin pisteet. Joten aika kovasti pitävät kiinni siitä johtopaikastaan. Eli nyt on taas saatu sitten suomalaista herraa tänne kentälle, eli Henri Eklöf Suomen hevosellaan Von Walter. Eli molemmat kaverit on syntyjään suomalaisia. Ja mä voin sanoa. Ehkä ei. Voitko sä miekan ottaa esille tässä? Tuo on. Jollain kansanjoukiosuunnitelmalla ei ole hyvin kuin jostain vaiheesta lähdin pois. Osui. Hyvä. Kiitoksia Henrik Eklöf ja Von Walter, eli Onsu.
hyvin sujuu tältäkin parilta tämä homma. Henrihän on täällä ollut myöskin useampana vuonna. Ja hevosensa on Valtter on siellä ollut mukana myös. Joten tuttu pari kenties monelle, joka on ollut täällä seuraamassa heitä. No niin, sitten kuullaan mitä hän sai pisteen. Hei, 67.60. Eli 67.50 tälle parille pisteitä. Ja sitten Pohjoismaista nimetään Norja. Saapuu. Oletan, että minä tiedän, kuka se on. Norjasta Arne Hagenlund. Ja hevonen on Henrin Holsteinen rotuinen Abigail. Tamma. Ja Arne on tämän viikonlopun tähän Tammaan tutustunut. Mutta kansainvälisillä vierailla saattaa olla hevonen, mutta selkeäni on istuneet ensimmäistä kertaa viikonlopun alussa. Mikko Blottero. Joo. Meillä oli tässä on Miksen blogit vasta, ei liikaa praatu muuten. Niin kuin näette, niin kaverit välillä nauraa vähän itselleen ja sitten ne myöskin piirittää toisiaan kehumalla toinen toistaan. Joskus voi olla, että kilpailuistakin tulee jotain sellaista, millä voitaisiin. Mutta tässä lajissa niin tärkeintä on se, että täällä on sellainen kilpailuhenki. Toista kannustaa, niin sen takia heistä montaan sitten tulee erilaisia uudelleen. Okei, 44 points to Arne Abigail.
sinivalkoisissa väreissä tänne suomalainen nainen, Annika Korhonen, ja hevonen hänen allaan on espanjalaista rotua, eli Andalusian hevonen. Ja katsotaan, mitä tästä mixistä syntyy. Ainakin hienoa liikettä ja vauhtia. Lähdetään katsomaan. Kato, miekka. Annika ja niin kuin sanoin, että alussa tämän hevosen nimeä ja samoin sen taustelun väärin. Eli Duaja ja Annika on vähän korjata varsin monimutkainen nimi. Pidetään Goolla Geellä ja Tämä pari voitti eilisen Skillarms-hankkeen kostovarman. Katsotaan sitten, miten tänään mahtaa käydä. Siinäkin löytyy kyllä liikettä ja vauhtia, että ei mitenkään helppoa suorittaa tätä rataa. Ankan ja Koajajan pisteitä odotellessa kentälle on saapunut myös meidän kanadalainen, Kanadan Quebecissa, Audrey Lanois. Hän ratsastaa hevosella Aleteja, joka on kriisiläivuotisen samoin. Aleteja asuu Suomesta Johan Talleilla. Ja Audrey on ainoa nainen, joka osallistuu kokonaiskilpailuun näiden muiden haamiskoitujen kavereiden kanssa. Mutta nyt hän lähtee suorittamaan sitten tätä hankkia. Okei, 102! 102 pistettä Annika Korhonen ja hyvää vastusta. Vielä kun saadaan haamista päälle, niin voi osallistua kokonaisesti. Se jäi se suostukkaan. Aina voi. Veikko pienää. Iso hevonen.
iso musta hevonen. Ui. Ja Heston. Thank you. Ohjelmaa Naleteja. Ohjelma myös ensimmäisen kerran elämästään tämä Aletejan selkään silloin keskiviikko, kun ensimmäinen kerran kokeiltiin täällä hevosia. Näin sitten rakennetaan pikaisesti, kuuluu vähän mun kansainväliseen kilpailuhommaan, että saattaa olla ihan viikkoiskerran, jossa sitten täytyy liikenkoa. Katsotaan sitä mitä kuin iskee. Okei, 53.50 points. Eli 53-50. Uuri, Langlois ja Aleteja. Oho, sehän taisi ollakin viimeinen kilpailija ja nyt me nähdään ne kaikki, mutta ne ei enää juoksenta ympäriinsä, mutta toivotetaan koko joukko tervetuloa. Ja nyt sitten kuullaan, että muista mitä tuli pisteitä, että mihin järjestykseen me mahdetaan laittaa ja palkintojen jako. Täällä te näette myös kaikki meidän tuomarit. Nappapelin voi sitten vaikka sellainen 4 vuoden rauhallisessa liikkeessä tähän hetkellä noppaa. 5 points, 103.50, Eduardo Ripadeiro. Eduardo Ripadeiro, Brasil.
Portugali on molempien synnyinmaa. Ei se ihme, että Eduardo tänne sieltä aina sitten kiitää. Kiitoksia kilpailijat, kiitoksia teille yleisöt, hienosti kannustatte. Ja vielä kerran voitte siinä ihailla hevosia ja kilpailijoita. Mutta kerron teille tässä vielä, että tänään on sunnuntai-päivä. Tämä olisi Kille Aamis. Ja seuraavana siellä 11.30 miekkailijat. Yksi historiallisista taistelulajeista ilman hevosta.